No niin, tervetuloa tähän Veijo Rektan ja Vitan välisen nelostivarin otteluun. Tänään on 17.3.2019. Jos nyt Veijarit voittaa tämän pelin, niin sitten Veijareitten paikka kolmostivarissa olisi varmistettu jo yhtä kierrosta ennen. Kahta peliä ennen, kun sarja on loppunut. Että se olisi aika hieno tilanne. Mutta katsotaan, miten käy. Veijarit pelaa valkoisissa ja pitää näissä oranssin värisissä paikoissa. Siinä oli Tolvasella eka maalintekopaikka. Joo. Nyt menee yli vähän siihen. Thank you.
Antti. Rankkari tuli. Tässä näyttää estämistä oli, ainakin. Jäätö joo. Pallo karkas. Terve. Terve. No niin, joo. Täällä. Tää veijaritten pelejä vähän videokuvaa. Mitä? Veijaritten pelejä pitää videokuvaata vähän. Mä en tunnistanut, huomannut ollenkaan, kun mä sanoin, mainitsin sut, niin se kertoo, että sä oot täällä, niin mä päätin tulla tervehtimään. Kyllä, kyllä. Joo. Mitäs tää välimaa? Ootko sä kuullut mitään? Joo, mä näin jotain Facebookissa kuvia, että se on siellä edelleenkin Hongkongissa. Että, jaa. En ole henkilökohtaisesti jutellut, että... Jaa. Tää on hyvin osu. No niin, se on vanha pelimies. Näin on, joo. Kyllä, kyllä. 1970-luvun puolelta. No niin. Joo. Siinä oli hyvä paikka. Sä jaksat vielä käydä näitä toimitsijahommia jaksat tehdä vielä. Mä oon säpän tuomaritoiminnassa mukana. Mulla on kaiken tasoisia toimitsijatehtäviä ihan kansainvälisistä huipputehtävistä, ihan rivitehtäviä. No niin. Kaikki käy. Siinä on vaan se, että nois kansallisissa ja kansainvälisissä huipputehtävissä, niin niissä pukeutuminen on hieman toisella. No niinhän se on. Niinhän se on. Ootte kyllä aika hienosti. Se on tällaista, joo. Se oli aikanaan, kun on noissa vedenkuvioissa ollut, se oli 2015, että siitä on 4 vuotta, niin sen oli just, että vedenkuvioissa on ollut sellaisia henkilöitä, keiden kanssa ei sykkää. Sen kanssa aina pärjäsi hyvin. Joo. Sillä oli vaan se, että sillä alkoi vaan se alkoholmaisuus. Ai ja niin, kyllä, kyllä. Näinhän se välillä on, että se ei oikein hyvä tee urheilijalle. Että... Ei, joo. Sehän se on, että välillä smalttia olla se alkoholin kanssa. Joo. Onko sulla vielä illalla töitä? Ei oo, mä oon sulla... ihan leedi. Nyt se on niinku vapaa ilta. Joo. No niin, no se on hyvä. Eilen olin... Heillä oli Kirkkonummessa Divari Playoff välieräottelu toimitsijaisiin. Joo, siellähän Divarissakin playoffit menossa. Mä yritän löytää se jos mitään. No niin, 7 minuuttia pelattu eka erää. 0-0 edelleen. Mitä? Eikö mä puhuin tälle kameralle? Joo. Mä videokuva.
Veijarella on ollut paikkoja, mutta tuota, ei tästä, kyllä se luulisi kääntyvän lopussa aina. Perussanastoa. Palloa pois alivoimalla. Ai taas on jo nyt. Johtoa 1-0, 13-13 pelattu eka erä.
Ei mitään. Ei tarvi kummonen pomppu tulla, niin se on siellä. Kaksi nollaa. Pelattu 13-42 erä. Nolla. Ante! Hyvä!
kyllä lähellä. Rajamailla. Olisi voinut viheltää periaatteessa joku. Niin, mutta silti. Siis salipäinissä tarvii kova olos mailla osuun. Se oli vähän rajamailla se tuomari. Se vähän, että olikohan vai ei.